Ui perkele. Mä menin siihen parkkiin. Hyvä parkki. Tyyläri on. Tyyläri meni. Kyllä. Onks varoitus? On siinä ja pysy. Voitatko vielä? Lähteekö käymään? Vedä sen verran pakkia. Mitäs nää sai? Avaa ikkuna. Toiselta puolta kanssa ikkuna auki. No niin, ovettiin. Jop! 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 Hei! Hei, hei, hei! Voitais nostaa sitä vähän ensin tänne, jätä käymään vaan. Jätä käymään vaan. Vähän pieleen. Voitetaan nyt se juttu näin toiselle moottuun, saada sitä toiselle toi vähän. Niin, sinne päin. Toiselle päin. Otka vielä. Vielä vielä, joo! Vielä vaan! Joo! Joo! Hyvin tuli vaan. Vastaan toi vaarasi. Kohta lähtee, hian kiven päällä. Hian kiven päällä. Sivupien pää. Eteenpäin. Annetaanko seuraava? Lilluu kiven päällä. Ei siellä Tää käymään vaan. Tulee. Meillä on paha kivi alla, kato, meillä on pakko vielä lykätä takasta. Tänne päin! Jop! No niin, hyvin menee! Siinä on päällä, varokaa! Ryttynokka.